Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Sport TPS päättyi äsken lukemiin 1-2 ja paikalla on TPS:n päävalmentaja Ari-Pekka Selin sekä Sportin päävalmentaja Tomek Valtonen. Ensin valmentajilta kommentit matsista. Selin voi aloittaa. No niin, odotetun kova fyysinen kamppailu, mitä nyt Sportin kanssa on aikaisemminkin tapeltu ja taisteltu. Mutta hyvä tietysti meidän kannalta, että meillä oli joukkue kyllä erinomaisesti ladannut tähän vierasotteluun. Joka pelaaja oli tehnyt töitä sen eteen, että ollaan valmiina pelaa tänään ja siinä onnistuttiin. Ja sitten tietysti pystyttiin kärsivällisesti viemään peliä eteenpäin. Toki tiukillahan tuo loppu vielä meni tuossa. Ja Sportti on kyllä hemmetin kova joukkue. Kyllä Tomekki laittoi kakkoserää niin kuin lisää höyryä joukkueelle ja me oltiin kyllä vaikeuksia siinä, että me rupesi peli sakkaamaan ja tehtiin virheitäkin, mutta sitten saatiin korjattua asiaa kolmanteen erään. Ja toki aina, niin kuin meidän maalivahdit on pelannut lähes illasta toiseen niin hyviä pelejä, niin trendi jatkuu. Kiitos. Kiitos. Sitten Valtonen. Joo, meillä oli vähän vaisu eka erä ja tietysti ei auttanut se Tepsin eka maali, mikä oli aika lapsus, täytettiin ihan väärin ja sitä kautta Tepsi sai erävoiton. Toinen erä oli erinomaista peliä meiltä, meillä oli paikkoja tosi paljon ja ei saatu sisään. Ja kolmas erä oli mun mielestä myöskin vauhdikas ja meillä oli riittävät määrät paikkoja tulla tasoihin ja sitä kautta pelata ottelun voitosta. Yleensä kun pelaa ok tai huonosti, niin jos tulee käkeen, niin ei niin ota niin paljon pannua, mutta tänään me pelattiin mun mielestä tosi hyvä jääkiekkopeli ja saatiin 0 pistettä, että vähän harmittaa, mutta näin se menee. Tämä on jääkiekko, välillä voittaa ja välillä häviää, ja täytyy muistaa kumminkin, että Tepsi on laadukas ja kokenut joukko, ja me tehdään pelastamme kolmannen erän ja voitti alueita ja puolusti maaliedustaa, niin se oli erinomaista heiltä. Kiitos. Kiitos. Sitten lehdistö. Kysyttävää. Petri Heikkinen, pohjalainen. Tomek, niin kuin sanoit, niin hyvä peli teiltä ja muutenkin otteet parantunut. Tähän oli jo, taisi olla ainakin kolmas peli, että saitte pelata samalla kokoonpanolla. Tämä varmaan auttaa pelin tason kohentamisessa, ettei miehet vaihdu koko ajan. Joo, auttaahan se, mutta sitä käyttää toisinpäin, kun ei hirveästi vaihtoehtoja, mitä muuttaa. Että meillä on 12 hyökkääjää, niin silloin joutuu melkein niillä pelaa. Mutta siis siinä saatiin ihan oikeasti, meidän peli on parantunut ja ennen kaikkea tuommoinen viisikkona hyökkääminen ja sitä kautta me pystytään puolustamaankin paremmin. Niin siinä on jatkumoa koko ajan sen pelissä. Toivottavasti me saadaan ensi viikolla joku hyökkääjä takaisin ja sitä kautta ehkä saadaan vähän tehokkuutta ja kilpailukin enemmän tuohon hyökkäykseen. Lehdistötilaisuus on päättynyt. Kiitos. Kiitos.